FF-Loor lattia on materiaali- ja energiatehokas ratkaisu. FF-Loorin hiilijalanjälki on yli 30% pienempi kuin perinteisen maavaraisen alapohjan. Samalla rakenteen lujuus paranee 20%. Uudessa FF EPS Silent-tuotteessa on 15-20 milliä paksu Silent-erikoispinnoite. Silent-pinnoite on kevyt ja lähes palamaton light concrete foam massa, joka antaa tukevan ja painumattoman alustan katemateriaalille. FF EPS Silent-levyissä pinnoitteen alapuolella on 10 milliä syvä ristikkouritus, jonka tehtävänä on toimia tuuletuskanavistona loivilla katoilla.